Moi kaikki, me ollaan nyt täällä Pyhä Laurin kirkon edustalla. Me just käveltiin Sidnin kanssa vähän täällä ympäri. Me ei saada mennä tohon edustalle, koska koirat on kielletty sieltä. Eiks vaan, Sidni? Koirat ei saa sinne mennä. Niin me käveltiin vähän tuolla takana. Mä halusin tulla tänään tänne näyttämään teille tätä kirkkoa, koska se on kuulemma vanhin rakennus pääkaupunkiseudulla. Eli tää kirkko oli rakennettu, oliko se 1400-luvun keskellä. Mut siis tää kiviosa tossa kirkossa, jos te näette, niin se kiviosuus on niinku alkuperäistä sieltä 1400-luvun keskipuolelta. Mut jossain vaiheessa, oliko se ehkä joskus 1800-luvun jossain vaiheessa, mä en nyt muista niinku niitä tarkkoja aikoja, mut joskus silloin tää kirkko syttyi tuleen, niin sitten niinku toi koko yläosa, kaikki niinku ei-kiviset osat palo pois, niin sitten niiden piti rakentaa se kohta uudelleen. Eli se ei ole kaikki niinku ihan niin vanhaa, mutta se niinku kiviosa on 1400-luvun keskipuolelta, niin kai se vieläkin, tai tätä kyllä voisi varmaan vieläkin kutsua niinku pääkaupunkiseudun vanhimmaksi rakennukseksi. Joo, hei niin, mä halusin kertoa teille tämän pienen fun factin. Joo, me tultiin tänne ihan vaan kuvata tää pikku pätkä mun vlogiin. Sitten tuolla takana on parkkipaikkoja, sitten tuolla näkyy mun takana, siellä on pieni kahvila. Varsinkin kesäisin siellä on aika paljon ihmisiä, kun siellä on jäätelöä ja oliko siellä pizzapaikka viime kesänä ainakin. Niin joo, tänne voi tulla niinku kävelemään. Sinne pääsee sisällekin, mutta koiran kanssa niinku ei tietysti pääse. Ja sitten tässä edustalla ja sitten tuolla takana on aika iso hautausmaa. Et joo, tämmönen paikka tää Pyhän Laurin kirkko on. Mut joo, tämmönen pikku suomenkielinen vlogi. Toivottavasti teillä on kauhean mukava päivä tänään ja Sidni ja minä sanotaan teille nyt moikka. Sidni, oota! Sidni, sano moikka! Tule, jätetään se rauhaan. Jätetään se rauhaan, Sidni.